Me otetaanko heti pois? Katsotaan vielä. Okei. Mites tuo? Tää menee sitten peijoon, niin varmaankin lähdetään tuonne alas. Missä? Tai vesikö? Niinkö se tuli tätä kalliota? Kyllä on mielettömän hyvä. Grazie. Siete bravi. Ottakaapas vähän. Joo, nyt pitää. On liukas. Se voi olla, että se voi kyllä olla, että siinä ei kovin kauan viitti lillua. Joo. Jatka kyllä kuva.
niin syvää tajalla, kun näytti tuossa. Tuossa Padoneessa on varmaan syvää. Jaha, tällästä. Mulla ei oo ihan tuo rajoitetuvin enää. Märkää se sato. Joo. Tässä voinut vähän kuule vesivirran. No juuret on liukkaita. Joo. Pandet. Niin. Kokeillaanko mun kameri jostain laskussa kiinni sulla? Onkohan liian painava? Vaihdetaan kypärää. Ei, mutta mitäs se kummeno on, jos kerran. Niin, että niin mä ottaisin sun kypärää mun niin, kamera. Niin. Kokeillaan. Okay.